Joo. Jukan. Ukko. Ota sinne päin. Ota askel Jukkaa kohti. Noin. Ota vaan mukaan se. Noin. Ukko. Tässä. Oi. Tästä ota Manni käteen. Jukka tuo sen sulle ihan siihen käteen. Anna Mami sille. Samalla ota siitä vähän toisella ja rauhallisesti pitää. Sitten ota sille. Taas maalimies on rapisuttaa kukkukkaa noin. Antaa Mannin sille. Sitten vähän taas sinottaa se toiselle puolelle ja sille kun on taas se mänty. Oikealla siinä. Oikealla. Oikealla siinä. Siinä se. Lähetä asento. Lähetä maalimiehen. Nyt siinä. Anna mennä kun se on mennyt. Anna mennä kun se menee. Ei saa pitää tolleen kiinni. Kato Timi, kun sä pidät sitä tälleen kiinni ja lasket, niin samalla käsi uppo ja kun sillä on sun tassut maahan, niin se saa lähteä. Joo. Se on saman tien tälleen näin, kun sä lasket sen tästä ja se on lähdössä, niin samalla tää käsi pitää No niin, tassut ottakaa se nami. niin menee. Vastaanotto nami valmiiksi. Noin. Sitten taas. Samalla suunnalla vähän eteenpäin. Tässä on näin. Sitten taas käsi alas. Seuraava. Mä tiedän, kuka on seuraava. Seuraava maalimies tulee lähemmäksi. Ah. Joo, ei mitään. Joo. Mä jäin tänne. Joo, niin. En mä muista niistä. Noin. Siinä hän on niin kauhean paljon. Sitten ihan tossa kun on toi mänty. Joo. Ei tarvitse rauhoittaa. Sitten vähän lähemmällä mennään. Samalla kun tassut osuu maahan, niin anna mennä. Uppo. Hyvä. Hienoa. Tuo se männyn toiselta puolelta. Just noin. Mun mielestä on yhdistäisen, se on ihan tärkeä sit kun te tuotte näitä pentuja. Sama järjestys kolmika oltiin sovittu. Paljon sun jälkeen? No Evelina ainakin, mutta... Evelina? Joo. Noin. Rauhallisesti kävelen vähän sinne viinostaan. Se on hyvä, koska se on siihen kiinnostaa vähän pidemmän. Samalla lähetät Tää oli loistavaa. Jäikö mulla ne? Jäi. Mikä jäi lelut? Eli joo, mä menen hakemaan. Ota tosta nami. Mutta pesti vielä sitten yhdellä. Joo. Mitä? Voi hakea, mä tiedän Se mitä mun mä tuon. passissa on semmonen muovipussi, missä on leluja. Se on siinä ulkopuolella. Se on ihan pikkainen apteekin pussi. Miten se jäi multa? Törr. No, seuraava maalimies. Noin. Siinä on ihan hyvin se mänty siinä. Ei saa se. Joo, hyvä. Ja sit siltä se lähetys. Muistatko tassut niin saman tien? Kädellä pitää näyttää koko ajan. Koska sit jos täällä olisi kanervikkoa, niin se ei näe. Sit kierrä se mänty, kun lähdet tuomaan, niin se on ihan näin. Kierrä se mänty, ja se kompastus siinä. Myötäkin koko ajan. Joo. Joo, koko aika kun tullaan tänne. Niinku tossiksi me imutetaan. Pieni kuusi, niin sit seuraava maalimies menee sen takia. Joo, just. Älä koko katso. Täällä on koko ruuat ja kaikki.
Niin. Seuraava maalimies. Onko se nyt viimeinen? Munkin meillä on viimeinen. Joo, tuppaa. On tässä jo Tähän pienelle näin. pojalle. Pikkupuun sen taas. Hyvä sitten kävellä. Me tänne kaikille puolelle. Hei kauhean, Kato, ihan sen tälle sinne. Joo. Vielä nämä meidän rohkut. Anna. Et ihan sitten vasta. Ja just se on tärkeää, että oikeesti se maalimies antaa sen pussin sen jälkeen, kun toi koira on ohjaajan kädessä. Sä voit kutsua sitä, kato. Se on Rei. Sä voit jutella sille, kato kun mennään, hienosti menee. Taitava pieni poika. Ja tuossa on ihan Timin kättä. Ja siinä annat namin ja sitten Timi jatkaa noin. Ja varovasti sylkkyyn taas. Sitten katsotaan uutta maalimiestä. Syöttele siellä, niin syöttelee sinne. Sitten vaihdat sen namin. Ja sitten se, että tämäkin piti syöttää ihan oikeasti kauas. Niin. Joo, kauas. Koska me tiedän, että pennut on kauhean sulosia. Noin. Annat maalimies kuule Timi syöttää sen ja sä otat liivit sieltä mahan alta. Irrotat sinä Timi ne liivit. Se on jo kohta syö. Irrota Timi liivit siltä. Huolehdi sinä liivit. Sieltä vaan, ne on nyt solmittu, että sieltä solmu auki. Noin, että se vaan otetaan.